Voi voi, siihen on katto lähtenyt irti lintulaudasta. Toihan pitää viksata, kun sen saa ensi sulamaan. On katto tippunut, puolet katosta lähtenyt myrskyssä lentoon. Voi voi, täytyy antaa kuivaa, että se viksaisi vielä kuntoon. Onhan täällä vielä yksi. Pistetään tämä tilalle. Täällähän on vielä yksi tämmöinen. Ihan uusi. Tai käyttämätön. Joo. Missähän tää nyt pysyy? Pysyisikö se tossa? Harja. Laitetaan tääkin joku muualle. Pistähän se ton. Tonne noin. Joo! Tää täytyy ottaa kuivaa tossa. Saata se ehkä vielä kuntoon. Tuleeko lintuinfluenssa? Kuivahtaisikohan se tossa? Ajan kanssa. Viedäänkin tää tilalle. Tämä viedään tilalle. Laitetaan tällaista tavaraa tänne. Muutakaan nyt ei ole. Kai ne näitäkin syö. Linnuilla pitää olla evästä, tulee pakkaset ja talvi. Oi, siinä on taas pitkäksi aikaa. Ai, ai, ai. Siinä. Tää tuulee tää, mikä lämmin. Rampulla nää ei varmaan kelpaa onneksi. Pistää hieman tonne. Tätä tänne. Pysyisikö toi tossa? Eikä sitä myrsky siitä vie. Myrsky sitä siitä vie. Mihinkä? Siinä on pieni kalan pääkin, ihmiset. Hauki on kala. Hauki on kala. Ollaan pikkanen peto. On. Siinä on vanha pässinpää. Ja täällä on joku reiska. Tällästä. Toki voi laittaa palleroita, mutta niitä nyt ei ole. On siinä linnulla jotain. Joo, tällaista. Nyt talli lämmittelemään. Täällä on kylmä täällä ulkona. Adolf, voitto ja vapaus. Isänmaa. No voi vittu. Tiputtaako se raktori nyt taas öljyäkin jostain? Ota tästä saatana selvä. Ei vittu. No, täytyy mainita asiasta. Tää nätölyläikki on ennenkin ollut. Voi olla sitä etukuormaa, jotain hydrauliikkajuttu. Näköjään on jotain tiputtanut tuohon. Tiedä sitten, onko... Eikö se tänään on tullut tuon jälki? En tiedä. Vai on meikäläisen... Meikäläinen ja harvoin tuolla raktorin lajelle, että en tiedä. Mutta täytyy tostakin sanottaa. Tällästä! Siinä on täydennystä. Alkoi nyt siinä kylmenemässä vielä hetken. Ei lopu laslot oluet tänne. Vaikka ei tähän nyt paljon enää tarvi. Ei ainakaan lopu kesken. Kello ei ole vielä mitään. Jos tässä vielä muutaman tunnin vaikka tissottelee ja kuuntelee radioa ja tästä täällä on lämpötila. Tätä näyttää.
Olisiko 7 astetta lämmin? Täällä autotalli. Joo! Kyllä. Pitäisikö kädet pestää, ettei tuu sitä lintuinfluenssaa. Ei tot nyt viitti jäisenä ruveta porailemaan ja viksailemaan. Tää kuivaa siinä. Tällästä. Ei tässä taas kummempaa. Otetaan kaljaa tästä. Herkullista kylmää Karjalaa. Joka tekin Karjalaa. Se ei tuu takaisin. Näin.